Peter Boström, kerro vähän minkälainen tausta sinulla on futiksen parissa. No joo, mä oon Hangosta kotoisin ja siellä on jalkapallourani tehnyt, eli Hangon IK on mun seura ollut, kasvattajaseura, ja siellä pelasin aina kakkosdivisiona asti siinä sitten aikuisuuden kynnyksellä 18-19-vuotiaan vähän loukkaantumiset ja opiskeluajatukset ja muut sitten johti siihen, että futisura ei mulla jatkunut sen pitempään täällä Turussa. Sitten opiskellessa harrastin opiskelufudista ja vähän kolmosdivisioona ja muuta, ja sitten työelämään siirryttyä futisura jäi aika pitkälle, tai futis jäi ihan fanituksen asteelle ja katsomisen asteelle, mutta sitten poikien myötä niin tulin sitten uudestaan futiksen piiriin ja aloitin valmennuksen, ja sillä tiellä nyt ollaan. Niin, teidän perhe elää ja hengittää futista, jos näin voisi sanoa. Kerrohan vähän tarkemmin. No joo, mulla on kolme lasta. Yksi tyttö, joka ei ole futismaailmassa mukana, mutta sitten Apo on 16 ja Elias on 11, ja molemmat on pelaa Tepsissä, ja futisura nimenomaan alkoi sitten aikanaan Nappulan liigassa aluejoukkueessa, kun Aapo aloitti futiksen, niin sieltä mä löysin itseni valmentajana ja olen sitten kouluttautunut, ja nyt tämmöisen toimin TPSS, eli aika kokonaisvaltaista futisperheen elämää eletään, eli naisväki toimii sitten kannustajana ja huoltajana siinä poikien apuna. Minkälaista se on isänä seurata poikien etenemistä jalkapalloilijan polulla? No onhan se mielenkiintoista. Välillä raskasta, kun on huonoja päiviä, ja välillä valtavan innostavaa, kun on hyviä päiviä. Tietysti siinä se isän rooli ja valmentajan rooli niin kuin erillä pitäminen on hirveän tärkeää, mutta kyllä se mun mielestä hirveän rikasta on ja mielenkiintoista. Hienoa hommaa se on yhdessä tehdä näitä, että pystyy todella olemaan mukana siinä lasten harrastuksessa. Miten sanoisit, mikä juniorivalmentajana toimissa on palkitsevinta? Kyllä se niin kuin oppimisen näkeminen ja semmoinen niin kuin innostuksen, niin kuin, että näkee, että sillä pelaajalla jotain niin kuin klikkaa päässä ja hän niin kuin ymmärtää tai innostuu, ja sitten, että se näkyy positiivisena suorituksena, ja ehkä niin kuin, on vaikea kuvata, mutta se ei välttämättä ole sen hienon maalin tekeminen tai se vaan niin kuin se, että pelaaja yhtäkkiä ymmärtää, että hän osaa tai saadaan joku semmoinen asia, mistä on puhuttu pitkään, niin toimimaan, niin se oivaltaminen ja onnistuminen, minkä pelaajakin sitten itse näkee, niin kyllä se sieltä ne isoimmat fiilikset tulee. Totta kai ne niin kuin maalit ja voitot, ja ne on niin kuin aina hienoja, mutta tämmöinen niin kuin oivaltamisen ja onnistumisen niin kuin näkeminen siinä pelaajan kasvoissa, niin se on kyllä se hieno juttu. Avaa vähän sitä, että minkälainen valmentaja sinä pyrit olemaan. No joo, me aina opitaan niin kuin matkan varrella, ja kyllä mä nyt toivoisin, että mä oon aika semmoinen kokonaisvaltainen, että mä pyrin huomioimaan kaikkia tarvittavia asioita, eli toisaalta nimenomaan sitä innostamista, mutta sitten taas toisaalta niin kuin opettamista, eli opettaa taitoa, opettaa fysiikkaa, opettaa pelikäsitystä, ja ehkä mä toivon olevan niin kokonaisvaltainen, tai pikkuhiljaa ainakin pääsemässä kohti sitä osaamistasoa, että pystyisi vähän kaikkia aspekteja pelaajille opettamaan. Toimit tosiaan vastuuvalmentajan tässä TPSn P11-ikäluokassa. Minkälainen taustatiimi sinulla on siinä ympärillä apuna? Meillä on ihan mainio tiimi, että kaksi hyvinkin niin kuin innostunutta ja osaavaa apuvalmentajaa, Miro ja Assu, jotka on hieno todeta, että he jatkaa ensi vuonna kanssa. Ja sitten Jojot on kaksi kappaletta Jojoja, jotka hienosti ohjaa sitä taustatiimiä. Ja sitten on varusten vastaavaa ja muuta. He kaikki on siis vanhempia ja sitä kautta, että siellä on hienosti tämä puoli. Ja sitten on seurattua tuo apu ja sitten fysiikkapuolelle ja testauspuolelle ja tällä tavalla. Ihan mukava tiimi meillä on kasassa. Hyvä. Paljon kiitoksia, Peter. Kiitos paljon.